Mitä ne hakee? Olen koko ajan mukaan kivissä kiinni. En mä tiedä mitä nyt. On siellä kalaa. Nyt oli pyrstös kiinni. Ihan selvät potkut oli. Mä just äsken heitin tuonne ja se ei kerennyt upota kuin jonkun pari sekuntia, niin oli kiinni jo. Mulla jättäis pyrstös koukkua, niin tota... Ei oo koukkuu pyrstö... No ei, siellä oli taas! Joo joo! Heti kun heittää, niin se on tuossa aika pintakalvos. Ai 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 ai, sieltä tulee. Kala. Joo. Tässä game changeri. Perhoja pitäisi heittää. Mä en tiedä miten se on, niin se saa ton koukun tonne suuhun. Oma tekemään tommosta ihme perho kikiä, niin sillä tuli. Onks toi joku lahna vai mikä? Vai pasuri, en mä tiedä. On joku pasuri tai lahna kuitenkin. Perho saattaa se lahnakin olla. Tällaisesta paikasta tulee pientä. Tai itkojään ei se ole mikään superpieni. No ei olekaan. Siellä koko aika oli kiinni. Tuolla ei tuule tuolla toisella puolella ollenkaan.
Hä? Ai. Vieläks tää nauhoittaa? Joo. Aiko voi vaan painaa nauhoituksen päälle. 100 gigaa tilaa tuossa puhelimessa. Mikäs se oli? Oi, on. Kala on. Ahven ehkä. Tai sit on hauki. Hauki. Eiku mikä toi? Onko se kuha? Eikä. Oh. Millähän me saadaan tää ylös täältä? Pääsis tonne alas vaan vielä. Tuutko sä pitää tätä? Mitä? Pidä tälleen... Mä käyn haavaamassa sen tuolta. Se on alamittainen kyllä, mutta... Ai. Älä enempää, kun se... Siima on tota... Vähän on. Siellä on suussa tommonen. Mä luulin, että se oli joku pikku ahve. Kuha ei tappele kauheasti. Kyllä se vähän pyristeli, mutta mä en sitä jotenkin sitä painoa tuntenut, kun tälleen ylempää kelaa sitten. Oi, nyt on taas. Et oo tosissas. Mitä vitsiä? Ei, nyt oo isompi. Vie jo valmiiksi sinne. Mitä Mitä jos se on hauki? Se on tuolla rannassa. Se on ihan tuolla... Tämä on vähän ongelma nyt, kun mulla on 0,16 siima tässä, niin... Se menee tuonne ruohikkoon vaan. Ei, tää on kans pieni. Tää on liian pieni. Joo. Tohon samaa. Heti seuraavalla heitolla. Mut on toi pieni jo. Ei oo isompi kuin se äsken. Ei oo. Nice. Hoi! Tää on kuhaa täällä koko ranta. Tääkö vaihtaa vähän isompi? Vedetäs tällä. Pari heittoa. Kasutteeks me johonkin syönille? Toi vaan niin... vastustamatta veri. Ei tullu isommalla heti. Liian painava.
Ne on tullut mun mielestä pudotuksessa, ne iskut kuitenkin. Tuo uppoo paljon hitaammin toi. Kameraa päätä. Vitsi. Joo, sitä samaa koko pikkusen isompi. Se on 40 senttinen. No joo. Voidaan me mitä tässä on. Ei millään. Ai se on 3.5. Laitoinko se kevyempää jiginuppi? Luulen, että se on se avain tässä. Ja sitoo uudelleen toi toinen. Siinä on toi, mä heidin ton. Sitoo toi pikku game changeri uudelleen, kun siinä on. No siellähän on kala. Tää on vähän painava, mä olen. Rätikaimmat on nostettu tällä vavalla, varmaan. Joo! Oi. Tääkin on alamittainen. Ihan samaa koko luokkaa. On toi kyllä jo lähellä 50. Sanoisin. Avaahan se sun suus nyt, mä saan sut irti täältä. Toi se sama. Eikö mä vaihoin toiseen tota Game Changer? Kyllä. Tommonen. Eikö onks tää, tää on kuudes? Kuha vissi, mikä tästä on. Joo. Mihin se aurinko nyt katos? Aurinko katos. Ai nyt on mennyt 5 minuuttia, kun sä sait kalan viime. Mulla on. Nyt on pikki, ihan mini. Tää voi olla ahve. Pyristelee niin kovaa. Joo, se on ahve. Ai. Terve pikkukaveri. Millä me saadaan tää koukku täältä irti? Ei kun se on... No niin. Oi. Tää vois meikin ruuaks ottaa, no, mut on. Yksittäinen kaveri ne antaa mennä takas.
Jos olisi enemmänkin tällaista tässä, niin... Se oli hyvä vapautus. Nyt on kuha, mutta en tiedä onko miten iso. Irtos. Ai, mutta ei ollut ruokakuha. No, joo, jos se sun 50 senttinen lasketaan. Joo, voidaan olla tasoissa. Mulla on vähän... mulla on niinku alilyöntiasema, kun mä en voi vaan bassländää niitä tosta yli. Joo, nää on kyllä tän kesän hitti, nää game changerit mulle. Ahvenen jigaamiseenkin mä luulen, että mä tuun käyttää aika paljon. Täytyy vaan sitoa noihin jikipäihin niitä.